Jaa, potkitaan ovia. Mutta ei vissi ole lähtemässä auki. Katsotaan, jos hiukan vielä hakataan, että saadaan. Saadaan tsekattua Falloutin tapaa, että kaikki niin kuin on käytetty kaikki tota... vahinkopisteet. Tässä on kuitenkin aika tuommoinen, toi niin kuin maksimi on, niin kuin sanottaisiko, vaikea saavuttaa ja ei tiedä, mutta ei varmaan onnistunut tiirikoimaan. Jep, ei, tiirikointi ei onnistu, mutta yritän mätkiä vähän vielä. Ei onnistu mätkiä mikään. Yhdeksän pinnaa! Hui helevata! Tähän alkaa käymään oikeasti vaaralliseksi tänne pyöriminen. You left this mortal coil behind. Rippistä. Truly free. Nyt tää on vähän kuin ei oo sillä hirveen taistelupainotteinen hahmo, niin tää on vähän tämmöstä vaarallista mennä tänne. Mä katsotaan, jos löytää sitä tuottaa healing roinaa vaikka lojumasta. Näille ei tainnut varsinaisesti olla mitään näillä guuleilla. Nyt viimeksi me ei oikein tsekattu tätä paikkaa silleen kunnolla. Mä oletan, että täällä on luuttia täällä perällä kyllä sillä ihan kivasti. Tuonne olisi siellä diary pöydällä, jaha. Se hääkkäs kaukaa. No ei, me halutaan pitää varmaan loput AP:ssä, kun ei ole panssaria vielä. Noin, no kyllä, ei. Ja critical hit ja henki lähti. Voi, no. Me tehdään näin, pistetään tämä kakkoseen ja syödään parit maissit. No, nyt on hiparit taas vähän. Elikkä tää tekee kyllä komia vahinkoa tää leka. Mut ongelmana on sit taas se, että sehän ei... se knockbackkää. Tää veitsillä on samat. Voi helvetti. No, kyllä me tää... Mitä kritti? Ei. 14. 18. What? Kyllä me voidaan voittaa vielä tämä. Tai ehkä me vaan sniikataan ohi. I'm a lover, not a fighter, niin kuin sanotaan. Joo. Lisää luuttia. Siisti, kun tässä pelissä on custom-esineet niin paljon. Tähän on nähty vaivaa. Täältä päästään hiippailemaan tämän tyypin ohi, ja täällä on jotain.
Tikapuut. Halutaankohan me päästä ylös täältä vielä? Valstash. Ehkä mä seivan vielä ja menen katsomaan sen, kun tuolta alhaalta on otettu vielä luutit talteen. Noniin. Joo, ei potkita vanhoita. Tälleen kalla. Leka on kuitenkin... Ehkä paras se senkin takia, että sillä saadaan vedettyä. Ai ai ai, lähtikö hänkin? Näin, saatiin. Noin, kombatti läpi. Expat talteen. Siinä on vaan seinä. Ja täällä on herkullista luuttia. Wallstash. Eiköhän löytyy. Combat throw ignite bear pandages. Kyllä meillä kaikki otetaan. Pandaget voidaan käyttää itse asiassa varmaan heti. Uusi hit pointti ja throwing knife. You red groups of Navy SEALs using it for silent takedowns. Tässä avistuksen tämmöistä venäläistä niinku tämmöistä makho-meininkiä tässä, että... Ei sen tää spetsnatseja ollut, ketkä käyttää. Ilmeisesti tässä sijoittuu Amerikkaan tietysti, niin ne onkin. Okei. Okay. Ehle. Voidaan tietysti vaan juosta pakko, mutta mä... Mä uskon, että me voidaan handlata tämä etäisyyttä. Se pystyy juokse 4 päähän. Joten... Noin. Hyvä. Voi ei! Ai. Tää on joku rankempi kuuli vielä. Lähti senkin. Still have 5 hit points left. Mitä? Okei, tää on tarkoituksena tehty niin, että toi astet rankempi setä. Jep. Minä näen nyt, mihin tämä peli pyrkii. Siinä on rankka jamppa, niin me ei jäädä sen kanssa kiehnämään. Mennään. Voi joku, taas välianimaatio. Kyllä on panostettu. Ja siellähän on jättömaata näköjään. Kaktusta, vau. Nihihihi. Jep, ja siellä on tämä pilvenpiirtäjä. Joka ilmeisesti kellarissa me oltiin. Jännä. Nyt entry. Nyt kyllä heikkouksia. Rat on meter. Radio, onko se niinku mulla vai jossain muualla? No meillä on meillä on parikin antiradilääkettä, joten me varmaan pistetään ne hyvään käyttöön. Odotas. Niin tämä vaan irrottuu. Joo, okei, okay, elikkä toi on medpäkki, marmorikuulia ja korkkiruuvi. Pärikunia.
Ja täällä on niinku erämaata. Luita. Okei, minä olen Tartaruksen suulla. Olympus on tuolla. Metroasema on tuolla. Mites matkailu toimii tässä? Jos ei haluta kärsiä radioaktiivisesti, set the game on easy. No, meillä on yhä 13 radioita, ei sikäli ole mitään hätää. Joo, voidaanko me parantaa itseämme nyt? Pitää ainakin sitä, että voi tulla expa ja sitten ilmaista hiilinkiä. Ei. Radiation Expo on noussut 6:lla, herra jumala. Yritetään etsiä joku kaupunki varmaan tältä vuorilta. Mitä? All that's left of you are bones. Ok, mennäpä jonnekin toiseen suuntaan. Se oli ihan hyvä semmoinen kokeellinen juttu, että mitä sieltä löytyy. Tässä näyttäisi olla jonkinlainen tie, joka johtaa tänne. Uff, mikä... Okei, okay, sinun kimera oli jonkinlainen tommonen deathclavi, pieni deathclavi. Kokeillaanpa piästä tätä. 8, okei, okay, musta tuntuu, että mä pärjän näillekään. 42. Okei, kokeillaanpa sitten. Joo, juu, okei, elikäs. Kokeillaanpa sitten vielä. Mennään vaikka tänne suoraan, että... Okei, tää tulee tyyppejä, jotka haluaa potkia meikään. No, mitä jos me vaan juoksen pakkoa? Kivääri. Mitä? Okei. Ja exit ei ole täällä päin vai? Se on täällä. No niin, ehkä mä pääsin juoksen karkuun. No niin, helppo nokki. No jättiläismurhaisin. Näitä ei pitäisi olla varmaan silleen hullun pahoin. Okei, okay, no se... Joo, okei. Okay, selvä homma. Joo, kyllä kyllä. Jep, jep, joo. Mennäänpä tänne suuntaan. Vaan kultainen muurahainen pahempi kuin normaali vai ei? Jos vaikuttaa pahalta... Niin, mä vaan juoksen pakoon näin. Näin varmaan voi ahdata mua sen. Joo, ei. Jep, jep, kyllä, kyllä. Juosta vaan pakkoon näitä. Ei tää, onneksi ei ole pakko tapella tällä kaikki örmät ei vastaa, mitä täältä tulee. Skipidi skäpidi. Thorakorpikredin muurahaisi hyvinkin. Täällä on ilmeisesti vähän rankempi wastelandi silleen, että kaikki tosiaan haluu tappaa. Juuri veri nousee, se radioaktiivisuutta vissiin on jonkun verran tullut. Mutta yritetään nyt handlata.
radioaktiivisuudesta puheen, otin koronarokotteen tosiaan tänään, että tota... Karavan. Tioni. Katsotaan saataisko me... Ihan niinku ostettua tää potioni. Kyllä ei saa rahaa, saakohan ruuvista rahaa? Ei saa ruuvistakaan rahaa. Eikä väriliidusta. Karkista saa. Lyijyhanskat on niinku mätkimiseen ja sitten käsin tehty granaatti ja lihaa. Kyllä varmaan halutaan treidata tämän kanssa. Vedetään tämä, niin katsotaan vähentää, kumpalta vähentää. No okei, se vähensi radiation... radiaatiota, mutta nyt me ollaan ilmeisesti... myrkytettyjä. Wilp. Pakollinen kysymys 5G:stä. Joo, totta, ihan hyvin kännykkä toiminut tämän jälkeen. Mutta ei ole tullut niinku mitään. Se oli tosi pieni se piikkikin, että tuskin edes tunsi. Hei, me löydettiin joku paikka. No niin, tänne. Viusi shopping area ja siinä on NVO-kyltti. Paikallinen jäbä on sitä mieltä, että... Joo, tota, mun meni yllättävän nopeasti se, viime viikolla tosiaan varasin ja oli ihan... Sillä ei tarvinnut mitään erityistä, mitä nää sitten päiväksi vielä löysin. Ajan ja sitten meni sinne ja sitten se koko homma kesti 3 minuuttia ja sitten... Otettiin jo kakkosaika sinne lihakauppiassa. Nice. Täällä on niinku panssaria. Tää on sen verran tyyristä, että mulla ei välttämättä oo asiaa. Joo, toivottavasti sä oot kakkosajan hoidettu hyvin, mut luulisin niitä nyt... Kerran rokotteita kuitenkin on sen verran, että mieluummin varmaan haluavat käyttää kaikki sen sijaan, että alkaavat mähkimään, että onko se niin ihan justiinsa. On saisi halvalla, onkohan mulle tämän myytävää tähän? Heittoveitsen myydä ja sahanterä ja yhden mun vasaroistani. Karkki päälle. Näin, tehdään kaupat. Tätä tosiaan paransi outdoors meniä kivasti. Ja varmaan haluta ostaa sen enempää. Lintukaravan.
ei tarvitse koskea, mutta tämä on rankka tappaja. Skoutti dude. Mutta voi olla vähän tämmönen feikahtava se tämä. Okei, eli tää on tämmönen joku kauppamesta. Ja tosta päässä olisi karavaaneja, jos olisi vähän tarpeeksi rankka. Rankka olla karavanin vartijaksi, mitä me ei taideta olla. Jotenpa mennään sisään ja katsotaan, mitä täällä on. Lisää factory floor. Niin joo, tämäkin on. Tällä luutittavaa. Näitä on ihmeen paljon. Katsotaan, että jutellaan paikallisilla ja kysellä, että mikä meininki. Niin tää on niinku ruoan. Joo, kyllä canning, eli tuo purkittava. Yritetäänpä jeesata tuota. Ja tota ei voi sillä repair skillillä vissiin korjata. Se on kyllä jännittävästi tämmönen industrian meininki sen musat. Väitetään, jos täällä on irto-osa jossain lojumassa. No niin, saatiin hyvää luuttia joku. Otettiin vähän hyllystä. Iron plates. Niitä varmaan voi käyttää craftaamisen jossain vaiheessa. On joku pankki. No, jutellaanpa sitten tämän kanssa, että mikäs meininki. Warriorin poika. Eihän mitä sitä haluu muuttaa.
Okei. Haluaa tehdä jonkinlaisia uudistuksia täällä. Okei, okay, tämä jatko vaikuttaa kunnon mulkulta, että pilaa ruokaa, jos sinne ruokaa laittaa tuommoista koneöljyä eli sekkaan, niin sitä saadaan enemmän ja kai kuitenkaan valita. Selvä homma. Tämä häiriköi nyt täällä muita ihmisiä. Ok. Tänne nyt tämän kaupattaa, mutta okei, se haluaa ottaa paikan haltuun. Selvä. Mitäs on tää arsene tuossa noin? Ehkä tää on jonkinlainen tämmönen niinku kokki-innovaattori-henkilö. Joo, tää on nuorempi sukupolvi, joka on vähän niinku douchebaggeja. Kyllä näitä saa ihan vaan luuttia täältä. No jos näitä kerran saa luuttia, niin mähän luutin totta kai kaiken, mikä täällä on. Ei tarvita syyttämään näitä mistään. Mä kuolin tässä pelissä jo, kun mä lähdin tuolta luolista pois, niin mä kuolin joku 5 kertaa siihen, että mä menin väärään suuntaan ja sitten tuli joku superörmö ja tappo, mutta niin mä pelasin vähän konservatiivisesti nyt. Joten tehdäänpä erittäin hyvä good player run. Jos okei, okay, sama strippää. Jep, jep. Enää näinen peli. Katsotaanpa. Loput hyllyt.
Okei, elikkä täällä on actionita täällä. Main quest agendalla on tällä hetkellä vaan niinku tutkijamestoja. Me ilmeisesti ollaan saatu tietää jonkinlaisesta vähän utopiamaisemmasta paikasta. Missäs mulla on päiväkirja? Elikkä Renaissance-niminen paikka tai ajatus tai mesta. Semmonen niin kuin jonkinlainen paikka, mutta me ei oikein olla tiedetty sen mitä. Joku sanoisi, että se on joku Goal-paratiisi, mutta ei sen enempää alkanut siitä avautumaan meille. On joku, siinähän on. Ja ollaan saatu tietää, että ollaan tosiaan Radiuksella, ja Radiuksen nimi tulee ilmeisesti siitä, että tämä alue on Olympoksen ympärillä, joka on sitten semmoinen valtava pilvenpiirtäjä, jonka kellarissa me duunattiin. Ja kun ollaan kerrottu, että ollaan oltu Olympuksesta ja sitten kysyy, että en, ei usko, että ollaan oltu Olympuksesta ja sitten mainitaan, että oltiin vaan orjana, niin joo, okei. Okay. Jaha, no niin, siinä on Gouli. Saatiin töitä. Tin Industries Factory. Ilmeisesti tämä on jonkinlainen utopia. Ah, ja täällä on perimyskiistoja. Jep, jep. Joo, kyllä. Radiukset paras mesta. Nice. Katsotaanpa yläkerta, mitä täällä on. Jonkinlainen torikokous. Burns Head of Security. Joo, joo, kyllä, kyllä. Kuva pormestari on sairas. Tokaa mä otan tämänkin homma. Se on lukossa, niin ei ota sitä tonkimaan, mutta nämä muut paikat voi tästä tsekata. Siinä on korkkiruuvia ja... ja muuta pientä. Nyt aika kadut täyteen, jotta on lockpick-bildiä, kun näitä näkyy täällä. Tällaiset on tällekin naiselle täältä.
Okei, eli nyt me katsotaan, on meillä juttu täältä, että me todistetaan, että me kuunnellaan, mitä se sanossa. My friend actually cheated on her husband with his brother. Nice. Oh. Pääsiköhän tällä? No niin, kuunnella vähän se juttuja. Lehmäkakkaa voi käydä. Joo, joo. Guanoa voi käydä. Alright, no niin. Ja sitten voidaan jutella tavallaan pormestari täällä. Meillä on parikin niin kuin vaihtoehtoa seuraavaksi paikan pomoksi. Niin, täältä organizer, mikä meillä on, ja... Ah, okei, joo, täällä on nämä... Joo, tuolla on nämä klipit. Ja täällä sitten voi lukea näitä. Katsotaan, mikä täällä on promootiohommana ollut. Technically Davis has an infologia. Okei. Okay. Jännä. Jep, ja iskää täytyy auttaa takas Tartaruksessa. Selvä homma. Alright, alright. Ja otetaan sitä uusi kampa täältä jutellaan tämän kanssa. Jutellaan, että mitä se on.
mieltä olla jatkajasta. Rymällä vähän sitä mieltä, että sun poika on kyllä pikkainen douchebag. No, jutellaanpa näille tyypeille Danielista vähän. Alright, jutellaan loppuinkin kanssa siitä, että mitä mieltä. Siinä on joku vetämässä näköjään lepiä. Aika hyvin niin kuin pistetty tämä. Man wearing a sand coat. No kato, jos tuota vastaan. Mitenköhän me saadaan toi ovi auki tuolta? No mennään katsoa tää paikka, miten sitä näin. Mitäs täällä pitää tehdä? Joo, ja lockpick pitää ehdottomasti saada täältä heti. Ah, täällä on, täällä on vähän lisää mestoa näköjään vielä. Alright. Hillittömän seksikäs nainen. Niin, tää on ton. Sen syreneisen scoutin tyttökaverin, joo. Lusikalla tappoi kaikki. Joo, kuulostaa se syren on puhelee vähän kovia täällä. No, taistelin robotin kanssa.
Alright. Ah, tää on teurastajatyyppi. Se on käsi sieltä. Alright. Sehän on questin poikasta, kun hoidetaan toi kuntoon. Wow. Maksimum healthi 5 pistettä, kun ollaan syöty herkkulihaa. Nice. Okei, Livoksessa on ilmeisesti jonkinlaisia eksoottisia ruokia. Ei oo rottaa, täällä on ihan, ihan kunnon teurassa, mutta tossa vieressä heti ja kaikki on kuosissa. En oo nähnyt rottia kuin muutaman tässä pelissä ja niitä ei päässyt syödä. Siinä on kaivo, joka jos tämä on... Joo, kyllä, kyllä. Ei, Fallout 1 tai 2 oli vähän vitsinä ja tapahtui kaikki kaivot, mitä siinä pelissä löytynyt, oli korjattavissa. Alright. Täältä saa questin. Siellä on ilmeisesti joku Sovereign Citizen tyyppi. Mitäkin haluaa löytää Livoksen? Okei. Okay. Ja hän haluaa päästä sinne managerial positioniin. Selvä. Ei kai siinä mitään. Jaa. Joo, korjattiin tänne vaan, kiitos. Oi joku, voikohan koiralle syöttää lihaa? Nää, ei auttanut. Tällaisesti kauppa tai jonkinlainen varastorakennus. Ja onko tämä tohtori? Taitaa olla. Jaa, se haluu muuta. Ok. Miksiköhän tää haluu nämä kaikki? No, mut ok. Antaa sen kun lääkitset. Kakstoista hitpointia. No. Lääketieteellisiin testeihin osallistuminen ei ole tietystikään helppoa ja nyt maksetaan hintaa. Mäkin on lukos. No mutta jälleen yhtä ihmistä autettu ja...
hullu mä räikspä, ja siitähän sai aitoa lihaa. Very nice. Mitäs muuta täällä on? Niin täällä on niin toivonan paimenkoira. Firewolf. Jännä. Ei vitsi, voiko se antaa karkkia ja saada kaveriksi, semmoinen oma koira. Nice. Välittömästi, kyllä. Pitäisikö antaa lisää karkkia? Annetaan toinenkin karkki. Nice. Eli näissä jotain vikaan ei dikkaa ruuasta. Kysynpä teurastajat, että onko kaikki ok. Täällä on hautoja. Okei, seivataanpa ja katsotaan, että onko tässä sama kuin mikä aiemmissa, että hautojen ylöskäymisellä sai miinus charmia. Miinus karmaa. Eli 15. Karmaa, nyt se on 13. No, toisaalta jos vähän kaivaa hautaan, eikä sen What's the worst that can happen? Aina voidaan vähän thin roll. Okei, elikkä, joo, okei. Se on aika painava. Se vähentää 2 karmaa, mutta ei karmaa shvarmaa. Mitä? Käsikranaatti. Kyllä, kiitos. Ja leimasinia. Lyijyhanskat, joo, kyllä kannattaa kaivaa hautoja, hyvä luuttia, hän on tarkoinen tarjolla. Gravedigger, pikkasen on, vähän siinä muistuttaa, että pikkasen on douchebag. Ysiminen revolveri, no ihan nais ampumaan se saada. Ja tätä voisi ostaa. No, tässä on ilmeisesti radiaatio iso juttu, jota sen voi varmaan pitää tuolla radioon. Miten meillä mahtaa olla myytävää? No ainakin tätä me ei tarvita vaan mihinkään. Tuo käsikranaatti on... No... Käsikranaatti on käsikranaatti. Toi ei minkään arvone. Mä revolverin osia. No ei me olla rakentelemassa mitään. Ruostunut haarukkana. Miten nyt tämmösen oletuksen, että ne nyt ei kamala arvokkain ole. Siinä on Iron Blades, millä nekin. Tarvitaan varmaan vain yksi ruuvari. Noinkin varmaan voidaan myydä. Yksi jokaisen esine täytyy tietysti pitää, koska voi olla joskus hyötyä. Sahanteriä myydään parit kappaleet. Ja vasara. Ja. Onhan meidän muuta myytävää silleen. Liha on myytävänä. Ja vielä yksi. No niin, siitähän saadaan ihan hyvät kaupat.
tehty. Nyt on antiradiuttoja ja meillä on vähän pistoja ja käsikranaatteja. Kaikki on jees. Noni. Mennään katsomaan nyt näitä eläimiä vielä tänne, että mikäköhän täällä on. Voiko niihin käyttää tohtorointikykyä? Tarvita erikoislavashia. Niin, joten vielä aika paljon aikaa toi aina tohtorointia tekee. Katsotaan, onko täällä vielä jotain muita paikkoja. Täältä pääsee takas tänne. Jep, jep. Katsotaan vielä täältä questit. Löytyköhän toi oikea esine tuolta? Miten onpa mekaanikolle, että oliko se toi Tim Foil mikä? Korealaiset kaatuu Brittiässä. Niin, Age of Empires hommia. Joo, joo, kyllä, kyllä. Kyllähän ne korealaiset kaatuu, kun ne kaadetaan. Okei, onkohan missannut jonkun NPC vielä? Ja ketkäs ne oli, ketkä tää riiteli? Seth ja Matt. Missä täällä on Seth ja Matt? Ja tossa on toi tyyppi, kenä sä löytän nämä. Siinä on lääkäri. Niin joo joo, kyllä kyllä. Yrkki, käydään syvennyttele Sethin kanssa, että mikäs saattaisiko hoidettua välit sillä.
Eiku hetkinen, onks se Sethias täällä? Eiku niin, se taisi olla siellä Livosis. No joo, mennäpä sinne Livosis sitten seuraavaksi. Pistetään vähän. Vähän medikalisaatiota feissiä, mennään seuraavaan paikkaan, ja siinä voisi olla tältä illalta sitten seikkaillut siinä. Mahtavaa, kun noi eläimet aina määkiä myökin. Hitpointteja puuttuu. Aika vähän. No, mennäpä takaisin Wastelandiin ja katsotaan, minne sitten mennään. Meillä on lapioja. Meillä on vähän enemmän rahaa, mitä oli, kun tultiin tänne. Joo, elikkä Pearson Town on tuolla. Tuolla on Tin Industries ja Livos on tuolla. Mennäpä Pearson Town ihmettelemään, mitä sieltä löytyy. No sama partio, että näin haluaa ampua meikään. Hieno homma. Matka jatkuu. Alone Traveler. No, meillä ei ainakaan... En ala ryöstele vielä tyyppejä, joten jatketaan vaan matkaa tänne. No niin. Jälleen sivistyksen parissa. Mitäköhän täältä löytyy? Ainakin on vielä skorpioni löytyy. Huh. Sehän on ghouli. Onko se sillä rankka ghouli vai onko se siinä perus käppärän ghouli? Lukossa on elämän kevät. Feraali ghouli näköjään. Ja antaa sen tulla tänne. No. Muksia Max. Olisiko se siinä? Ei. Ai, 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 ai. 10 hipari meni siinä. Almost dead. Ai, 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 ai. No, hyvin kestää. Ja siinä meni. Siinä meni kuuli. No niin. Se oli helppo. Sitten jatketaan paikan Clearaa, mistä seuraavana on vastustajana Skorpioni. Tämän Skorpion irhamista ei kyllä varmaan mitään sen kummempaa hyötyä. Mä jatketaan nyt vaan. Hipari vahinko, Jeesus! Mitä? 1... All that's left of you are bones. Perhaps cannibals will make amulets out of them. Voi joku. No katsotaan hetki vielä tätä, että saisiko ton voitettua ehkä ton skorpionin tosta vielä. Hyvää AY-liittoilua Mihkalle. Mä yritän tosiaan jatkaa tätä säännöllisesti, vähän säännöllisemmin kuin mitä nyt on ollut. Katsotaan. Voi laittaa skorpioni piäksään, mutta
Jeesus. Ok, Skorpio on liian rankka meikälle, että mennään tutkimaan helpompia kohteita. Tuolla on ghouli odottamassa, mutta täällä ei varmaan ghoulia. Ei myöskään kauheasti luutettavaa näköjään. Totta kai se sai aloittaa. No ja sitten on taktinen vetäytyminen. Ei! Jeesus, noin lyö lujaa. Noniin. Puinen keihäs. Kumpi on parempi ase, sledgehammer vai keihäs? Tää sledgehammer olla pykälän parempi. Joo, lockpikki täytyy kyllä nostaa opetuksena tästä, että paljon on lukittua tavaraa maailmassa täällä. Missä? Tulitikkuja. Siinä on sänky. Voiko sitä tuhota? Ei voi. Yritetäänpä taas hiukan hiilata. No nyt tekyy healingin ne putkeen. 7. No niin, siinä tuli sentään vähän. Tarvitsisi varmaan löytää jonkinlainen ensiapulaukku. Nyt on ihan hyvät hiilit ja ei ole leveli noussut vielä ihan käsillä, mutta katsotaan jos... Eikä tämäkään ovi hakkaamaan näköjään aukeaa. Juu, misseri. Sitä ainakin tulee. No, ei vissiin. Mutta täällä on jonkinlainen isompi sali. Tsekataan, mitä täällä on. Kouleja ainakin on. Mene sinä muualle sihisemään. Akrosko nämä kaikki nyt? 22 pointti vahinkoa. Okei, juostaanpa silleen. Okei, joo, nyt ne kaikki akrot, mikä on vähän pikkasen paha homma. Täällä on koiroja. No koiroille me varmaankin pärjätään. Luulisin, että... No niin kuin... Jaa, no kiitos kaikille striimin seuraamisesta. Me jatketaan tätä ensi kerralla. Ilmeisesti tässä on ihan tämmöinen rehellinen vaikeus tässä pelissä. Ja turpiin tulee ankarasti, jolle ei ole taistelussa pekattu hahmo. Ja ei ole erityisen muu kuin lekaheilutuksessa tällä tyypillä.
Mut hei, ensi kerran me saadaan pakkamme kokoon, me levelataan lockpick maksimiin, annetaan mutanteille turpiin, hommataan koira, hommataan vaimo, hommataan oma kotitalo, ostetaan auto ja vapautetaan kaikki orjat. Näin se varmaan menee. Kiitos kaikille. Huomenna ei välttämättä tule 8 lisää. No joo, ei tule 8 mais huomenna lisää, niin sitten pistetään keskiviikkoon striimi. Kiva kun seurasitte. Fallout Olympus 2207 jatkuu tällä viikolla. Hyvää ille jatkoa ja hyvää juhannusta. Mörö.